Atte Ohtomaa, nyt on tiukka matsi Omskia vastaan takana ja siitä harmillinen jatkoaika tappio. Minkälainen on puolustajan yhteenveto tuosta matsista? No, paljon oli tapahtumia, että ajoittain pelattiin tosi hyvin ja hyvää peliä, mutta sitten annettiin taas vastapainoksi niin kaverille aika paljon laatupaikkoja siinä, että sillä vauhtia ainakin oli. Minkälainen muuten oli nyt palata kotikaukaloon taas pitkän vieraskiertojen jälkeen? Ja kyllä se aina mukavaa on, saa olla kotona ja pelata täällä näin kotiyleisöä edessä, niin on se aina tosi mukavaa ja hyvä, että on nyt saa olla vähän pitempi jakso täällä ja pitää vaan pystyä kaivamaan näistä peleistä voittoja sitten. Tuossa pelissä niin kolmannessa erässä näytti vähän siltä, että siinä tuli vähän sellaista extra boostia tietty takaa jo asemassa, mutta mistä sä näet muuten, että se johtuu, että kolmannessa erässä ehkä hallinta siirtyi vähän enemmän? Me oltiin hyvällä liikkeellä, uskallettiin pitää kiekkoa ja saatiin painetta sinne päähän, niin saatiin kyllä tosi hyviä myllyjä ja pitkiä pyörityksiä sinne ja ote kyllä meille ihan täysin siinä, että päästiin onneksi tassoihin, ei pystytty kumminkaan voittomaalia tekemään siinä ja sitten jatkoajalla ne käytti omaa chanssinsä siinä, mutta se oli hyvä takaa ja asemassa pelaamista siinä kolmannessa erässä. Pakko vähän kysyä siitä kolmannen erän alun jäähytilanteesta. Se oli ehkä hieman kyseenalaisen näköinen. Miten sä näit sen tilanteen tai perusteltiinko sitä sulle, että mistä se tuli? No joo, mä heitin kiekon maalille ja yritin saada sinne aloituksen niiden päähän. Ja pakko kai siinä jarruttaa maaliveheessä, ettei ajaa yli siitä. Ja ne katsoi vissiin, että mä heitin tahallaan lumet veskarin naamalle ja siitä sitten jäähy. Että totta kai tulkinnanvarainen juttu. En mä sitä tahalla, ei ollut kyllä ajatuksena heittää lumia veskarin päälle ja ottaa kakkosta siitä. Katset kohti lauantai-peliä, minkälainen vastustaja toi Paris Astana on? No hyvä vastustaja, että niillä on kyllä kärkikentät, on kyllä tosi kovia pelimiehiä ja paljon kyllä niiden varassa pyörii peliä, että niitä vastaan pitää pystyä tiukasti puolustamaan. Ja, mutta kumminkin se oma peli, otetaan tästä pelistä hyvät jutut ja jatketaan niillä omilla vahvuuksilla. Kiitoksia, että sen pelaa taas. Yes, kiitti.